No, moikka! Nyt täällä on Dexta käynnissä levyn kanssa ja aurasin vähän tossa pihaa, kun nyt olisi tarkoitus toi kärry siirtää. Siinä on ollut klapeja ja ne on nyt poltettu. Se on tyhjää täynnä, niin siirretään se pois. Ja sitten tossa on, näkyy toi pressu, niin siellä on toinen kärry, niin otetaan se nytten tähän. Ja mä vähän tässä lykein sitten, kun tässä oli lunta, niin Lapio otti ne tuohon ja lykein Dextalla, niin olisi pakko auraa koko piha sen tähden, kun tässä on muutama sentti. Sitten mä aurasin vähän tätä alaosaa, tätä takamarkkia täältä. Tein tähän polun, että saa ton kärryn ja sit on tolle toiselle kärrylle sen saa tuuppaa tonne, niin vähän tätä auki. Ja nyt lähdetään ajaa mettään jälkiin vielä, kun toi levy on tossa Dextan perässä. Niin ajetaan vähän mettään jälkiin, että se jäätyy paremmin. Tuossa on tuo pressutallin runko. Meidän piti kasata se, tai sehän on nyt kasattu, mutta toi on itse tehty. Se on ollut aikoinaan jossain tossa kohin, siinä oli se vanha 4-tonninen. Silloin ei tätä hallia ollut vielä, niin se oli siellä. Mutta tohon ladalle tarkoitus laittaa katos, mutta tuli talvi, niin me ei saatu valettua tonne tolppien juureen sellaista punttia, muutenhan se lähtee tuulen mukaan, niin se nyt jäi kesken sitten. Mut se on sit keväällä, niin sit saa ladan sinne, et sit sen ei tarvitse enää taivas alla seistä. No niin, lähdetään nyt tänne mettäpolulle ajelemaan. Meni vähän tässä heinälano edes, kun sehän on tyhjä, et siellä ei oo mitään. Lasketaan levy maahan. Vetää vähän jälkiä. Taisi ollut kyllä parempi tehdä Fortilla, kun se on painavampi kone. Mutta siinä on linko nyt, niin mä en nyt viittyy sitä herätellä henkiin. Näin pienen asian tänne, kun se on tehnyt tällä Dextalla, kun tän nyt kerta otti. Siinä on linko perässä, sen takia mä tän kärryjen siirron tein tällä näin, kun tuo perälevy on paljon helpompi ottaa pois kuin linko. Ja se näyttäisi lunta ensi viikolle, pakkaslunta, niin sit on nätti tehdä. Vetää lingon kanssa, ei viitti edestakaisin laittaa. No johan se kannittaa nyt. Kerää tuot lunta noin paljon kerää. Tää on vähän ylämäkeä vielä, niin täällä on kyllä aika paljon luntakin. Takapotku on vähän tällainen. Se on kääntynyt. Vähän kääntöjarroa, niin se kääntyy paremmin. Tähän näin ja nyt mä käännän ympäri. No niin, nyt on levy tuossa ja
nyt laitetaan tähän johonkin se tuo levyaan pois perästä. Vetää tästä vähän tosta polku tonne ulkohuussille, niin sitä ei passaa tukkia, mutta tässä nyt voi vähän vetää näin ja tämmöstä. Nyt mä sain jo poljettua ne jäljet sinne mettään. Sitten oikein sitä oli hankala kuvata yhdellä kädellä. Niin. Mut joo, mä nyt teen tuohon sen tilalle. No niin, nyt tää kärry on tässä ja otetaan toi kärry sitten tosta. Pitäisköhän siinä puottaa vähän noita lumia ensin. Saa nähdä miten se tuut lähtee. No eiköhän se lähde kun vähän edestakaisin nyt. Mä haen vähän lapioon ja otan noita lumia pois. No niin, nyt se on perässä. Katsotaan miten se tulee sieltä. Mä laitan vaikka kameran tähän takakuormaan jo päälle. Sehän tuli hyvin. Ilmaakin se näyttäisi sen verran renkaissa oleva, että sen saa. Mä vaan käyn kääntää sen tuossa ja sitten peruutetaan tuohon. Täytyy sitten käydä hakkaa taas toi pölkky siitä aisanalta pois. Tai se taas jäi sinne maahan jäätynyt tietenkin. Niin tuossa rautakanki mä käyn sen sieltä sitten.
No niin, nyt on kärry siirretty ja piha aurattu ja mettään poljettu jäljet. Mettätyöt vasta aloitetaan ensi vuoden puolella joskus. No niin, siinä nyt polttelee muutaman kuukauden. Pari kuukautta. Ehkä tonne helmi-maaliskuuhun asti. Riippuu kuinka kylmää on. Meillä kun on toi puukeskuslämmitys ja sitten on puusauna, takka, no takas poltetaan koivuja ja sitten on vielä sellainen pieni kamina, niin 4 tulisia, niin kyllä sitä puuta aina menee. Mut joo, tällainen video. Kiitoksia kun katsoitte. Moikka!